Parhaat organisaatiot kehittävät innovaatiokyvykkyyttään pitkäjänteisesti ja systemaattisesti. Innovaatiokyvykkyydellä tarkoitetaan organisaation kykyä tuottaa uusia tuotteita, palveluita markkinoille siten, että organisaatio jatkuvasti pystyy uudistamaan liiketoimintaansa innovaatioiden avulla. Paras tapa kehittää innovaatiokyvykkyyttä koostuu oikeastaan kolmesta perusvaiheesta. Ensinnäkin, organisaation tulee selvittää se, että millaista innovaatiokyvykkyyttä organisaatio tarvitsee. Tämä selviää strategiasta, kilpailutilanteista ja yrityksen nykytilanteesta. Kun näin on saatu selville, mikä on yrityksen kannalta hyvä ideaali innovaatiokyvykkyysprofiili, sen jälkeen pitää tarkistaa se, että mikä on yrityksen nykytila, tehdä niin sanottu gap-analyysi. Kun gap-analyysi on tehty ja suurimmat aukot on havaittu, niitä peilataan sen suhteen, mitkä ovat ne tärkeimmät asiat yrityksen menestymisen kannalta. Sen jälkeen seuraava vaihe onkin selvä. Laaditaan joukko toimenpiteitä, hankkeita, projekteja, joilla pienennetään näitä gappeja ja saadaan innovaatiokyvykkyys paranemaan. Parhaat organisaatiot tekevät tästä itselleen pitkän tähtäimen roadmapin, suunnitelman, joka resurssoidaan hyvin, joka sitten alkaa tuottaa jatkuvasti paranevaa innovaatiokyvykkyyttä, joka vastaa juuri liiketoiminnan tarpeisiin. Innoste on koulutusohjelma, joka antaa hyvät lähtökohdat, hyvät perustiedot sille, kuinka innovaatiokyvykkyyttä kehitetään ja mitä moderni innovaatiojohtaminen on. Innovaatiokyvykkyyden kehittämisen keinot ja välineet löytyvät tehokkaasti Innosteen ohjelmasta. Tervetuloa mukaan!